Oikein hyvää päivää, hyvät ihmiset. Se on kuulkaas taas semmonen hetki, että tars vähän vissiin pelailla Minecraftia tai niin poispäin tässä. Ja mä olen tätä nyt taas pitkään suunnitellut, hartaasti rakentanut ja miettinyt, että mitä tässä nyt ryhtyisi tekeen. Ja tämä nyt on Minecraftin uusin versio, mutta ei ihan sellaisena kuin se kaupasta tulee, vaan tässä on pari tämmöistä pientä juttua, että tämä on vähän helpompi pelata minulle. Elikkä olen asentanut tähän kasan modeja, mutta älkää peljätkö, tässä ei ole mitään hämmästyttäviä avaruusraketteja eikä niin kuin ihmeellisiä rubiinikuutioita eikä muutakaan niin kuin vaarallisia eläimiä, joita ei normaalisti Minecraftissa ole. Eli kaikki modit, mitä tässä on, käytännössä vaan tekee elämästä helpompaa. Lähinnä tekee resurssien hankkimisesta, louhimisesta ja puitten kaatelusta sun muusta vähän yksinkertaisempaa sillä tavalla, että siihen ei kulu multa kauheasti aikaa. Rakentaminen on edelleen ihan yhtä hidasta ja kaikki creeperit on edelleen yhtä vaarallisia, eikä tässä ole mitään hämmästyttäviä panssareita eikä työkaluja, jotka helpottaisi tätä hommaa tai tekisi tästä jotenkin niin kuin sen ihmeellisempää. Tämä oli hyvä löytö. Löysin heti kättelyssä tästä. Ja itse asiassa toikin on aika hyvä löytö, mutta mulla ei ole vielä hakkua nyt ollenkaan vielä tässä. Yksi modi, mikä tässä on, on tämmöinen karttamodi, mikä vähän auttaa minua paikallistamaan tavaroita paremmin ja muuta tällaista, mutta muutoin täällä ei ole mitään semmoista, että en voi ruveta rakentamaan yhtäkkiä nyt mistään, mikähän nyt olisi hyvä esimerkki pronssikuutioista mitään, koska tässä ei ole pronssia tässä pelissä saatavilla. Tämä reikä näyttää nyt semmoiselle, että mä asetun tähän. Toi S on merkkinä spawnista, eli spawni oli tässä ihan näillä nurkin tässä. Näin tämmöinen tosi lähellä tota kylää. Mä veikkaan, että tolle kylälle tulee aika huonosti käymään, että zombit syö kaikki kyläläiset ihan lähiaikoina. Mutta en jaksa siitä nyt sen suuremmin murhetta kantaa. Koska tiedän jo valmiiksi, että tuolla vähän matkan päässä on toinen kylä ja kolmas kylä on tuolla vähän matkan päässä ja tuossa rapakon takana järven toisella puolella on vielä lisää kyliä, että siinä nyt ei iso vahinko tule, jos siitä nyt pari kyläläistä kuolee zombein syömänä heti kättelyssä. Mitähän mä oon tekemässä? Mä oon tekemässä hakkua, eikö niin?
No niin, hyvät ihmiset. Mä luulen, että mä olen tässä lopettelevassa nyt ihan näillä näppäivillä. Mä onnistuin jemmaamaan tänne mökkiin jumiin kaksi kyläläistä ja ostamaan yhden tommoisen Fortune-kirjan. Vähän onnea tällä yhdellä näyttää olla. Mikähän kirja tää, miksikäs tuolla yhdellä nyt on noin typerä? No, se on vissiin vaihtanut sen lennosta tässä. No, täytyy käydä jossain vaiheessa fiksailemassa, että saa paremmat reidit tolle toisellekin kyläläiselle. Ja sitten mä laitoin tänne eläinaitaukseen pari kyläläistä, ne ei pääse sieltä pois. Ja toinen niistä on tämmönen maanviljelijä, jolta voi nyt sitten ostaa ja jolle voi myydä yhtä sun toista hyödyllistä. Että saa sitten emeraldeja tässä näin, mulla vaan nyt ei ole tarpeeksi mitään, mitä mä voisin myydä sille, mutta ei se mitään, täällähän tätä kasvaa tätä tavaraa. Kaiken kaikkiaan hepat pääs karkuun, mutta sillä nyt ei taida olla järin suurta merkitystä tässä. Samoin mulla nyt on tässä tämmönen alkeispuufarmi ja alkeissokeriruokofarmi ja sitten vähän kurpitsaa kasvamassa tässä ja vähän kaikkea muuta tämmöisellä pienellä patchillä. Ja tossa nyt näittekin klippejä sitten jo meikäläisen muista hankkeista. Täällä on tämmönen munafarmi, joka tuottaa mulle kananmunia. Ja sitten tuolla on kaivos, joka on käytännössä Bedrockissa kiinni tuolla noin. Mulla on tässä modi nimeltään Better Bedrock, mikä tekee sen, että Bedrockki on tollaista tasaista, niin siinä on kivempi louhia sitten tuolla ore-excavatorilla paikasta toiseen, eli pystyy louhiin silleen suorassa läjässä. Mutta meikäläisen hommelit on nyt siinä vaiheessa, että lähden käymään Nederlandissa. Siellä onkin sitten vähän enemmän kaikenlaista juttua näytettäväksi, niin tehdään siitä sitten seuraava jakso, vaikka siinä vaiheessa, kun sinne sitten päästään, niin mitenkäs tämä homma nyt piti oikein tehdäkään näin, että otetaan panssarit pois ja sitten painetaan F5 pari kertaa ja sanotaan, että heippa ja kiva kun katselit ja tervetuloa seuraavaan jaksoon mukaan sitten. Meikä lähtee ihmettelemään tästä Nederlandia. Moikka!